Morjesta pöytään, R-log numero 18 on tämä kyseinen videopätkä järjestysnumeroltaan 24. päivä toukokuuta eli tiistai-iltapäivä kello 19:25. Tulin just salilta kotiin, päivän toisen treenin kävin tekemässä, nähdään siitä kohta matskua ja tänään myöskin sähköpostiin kilahti sitten tämän diettiprojektin, sanotaanko semmoiset niin kuin viimeiset ohjeet, eli final step, joka otetaan sitten ensi maanantaista alkaen, viimeiset 3 viikkoa mennään sitten todella kireillä kaloreilla ja aerobisen määrät tulee nousemaan ja näin päin pois. Mähän se Aki pisti mulle sieltä semmoisen niin sanotun tiekartan helvettiin, jossa on sitten aika tarkkaan ihan päiväkohtaisesti sitten laitettu, että mitä syödään ja minäkin päivänä ja kuinka monta salia ja kuinka monta aerobista ja sanotaanko, että kyllähän niitä tulee, mutta kyllä se 3 viikkoa, se menee vaikka päällä seisten sitten. Mutta kyllä siellä välillä käydään tosi matalissa kaloreissa ja veikkaanpa, että jos nyt on jo nälkä tällä hetkellä näillä kaloreilla, missä tässä nyt on menty, niin tiukkaa vääntöä tulee olemaan, saattaa olla pikkusen semmoista zombi-fiilistä ilmassa. No joo, mutta joka tapauksessa uskon, että päästään sinne, minne pyritäänkin. Eli jonkinasteiseen tiukkaan kondikseen. Takaraja on siis 19. päivä kesäkuuta, eli se pikkusen vajaa 4 viikkoa, sinne on vielä aikaa. No joo, mutta tämän päivän treeneihin kävin siis aamulla tekemässä rintaa. Oli siis tarkoitus ottaa sitäkin materiaalia, mutta on odottaa tämän mun uuden videokamera, tai siis iPhone-kamera jalusta mukaan, niin en viitti sitten rupea sen pelkän puhelimen kanssa säätää siellä salilla. Ja teen siihen sitten treenin päälle puoli tuntia crossariin pumppailin menemään siinä. Ja sitten nyt illalla kävin sitten tekemässä vähän ojentajia, ja siitäpä tässä vähän matskuu, eli ojentaja vatsa siihen päälle vielä, pientä vatsalihashöntsäilyä siihen, sitä tulee siis nyt. Eli otetaan tähän tämmönen uttimainen päälle äänitys, koska mä tämmöistä uttimaista treeniä myöskin tehtiin ojentajalle, eli näitä Utin itse asiassa just tuossa vähän aikaa sitten julkaisemassa videoblogissa, ja hän on aikaisemminkin puhunut näistä majorepseistä, ja ajattelin kokeilla niitä nyt sitten ojentajilla ainakin parissa liikkeessä. Eli tässä taljasta ensin pumppaan sen noin 20 vähän yli toistoa. Ja sitten semmoisella 10-15 sekunnin palautuksella sitten sieltä vitosia X määrä. En itse asiassa laskenut, että monta niitä tuli, mutta kyllä muutama tuli ja ojentajat meni kyllä varsin mainiosta pumppiin. Ja sitten tätä samaa Major Reps-hommaa kokeilin myöskin dipissä ihan omalla painolla.
Siinä taas kans parikymmentä tulla toistoja. Ja sitten pumppaa niistä semmosia vitosia sitten siihen niin monta kertaa kun vaan lähti. Voisi olla näkymään syvempiäkin toistoja, mutta jälleen kerran ojentajat otti hyvin osumassa. Sitten vielä pari liikettä, joissa tuli sitten ihan suoria sarjoja. Suoria sarjoja on täällä. Tää on itse asiassa tämmönen Evan Sentopanin tämmöstä suhteellisen tuoreesta videosta pöllitty idea tähän taljapunnerukseen. Elikkä sen sijaan, että seisotaan semmosessa etuasennossa, niin nojataan perseellä tuohon tuossa taljassa menevään tuohon metallitankoon. Kivasti lupsahtaa tuonne pakaroiden väliin, niin mun mielestä toi tuntuu mukavammalta tuolla ojentajassa. Ja tässä taas sitten liike, jonka mä taas vastaavasti pöllin Ben Pakulskin videosta myöskin. Eli vähän tämmönen, niin kun, se eikä tästä ihan näe, mutta käsien asento pysyy semmosen, niin kun, vähän niin kuin semmoisen hammer. Se on tämmönen niin hammer-kääntö, mutta ei hauikselle, vaan ojentajalle. Eli se käsi nousee suoraan tuohon sivulle ja painuu alas. Erittäin napakan tuntuma saa, tuolla kannattaa kokeilla. Esimerkiksi voi laittaa kaksi semmoista niin taljaköyttä yhteen ja vetää, niin se olisi pidemmäksi. Niin silloin saa tuon liikeradan siihen täydellisesti. Mulla nyt ei ollut niitä tuossa, niin otti joku tommosen epämääräisen köyden pätkän. Mutta kunhan se on tarpeeksi pitkä sen arun, niin homma toimii. Ja sitten vielä lopuksi taljasta muutama sarja vatsoja. Itse asiassa tässä kyseessä sarjassa vähän keskittyminen oli vähän pikkusen häirintynyt, koska tuossa kuvareunan ulkopuolella, niin tuossa naishenkilö teki valtavat kuulokkeet päässä noita takapotkuja taljassa, ja mä pelkäsin koko ajan, että hän ei huomaa mua ja skodasee mua naamaa ja tajun kankaalle, mutta toi on ihan hyvä liike. Saa kivasti ton vatsaa puristeltua tuossa ylös ja alas mennessä. Se oli semmonen tiistai-illan ojentaja vatsalihas juttu.